11 minuuttia pelattu. Jokke Pepon avausmaali, maalintekijä numero 11, Edwin Saasaara. Taulussa 32 minuuttia ja 0-2. Pepon toinen maali. Maali tekee jälleen numero 11. Edwin Saasaara. Thank you.
Yli vaan, yli vaan. Suoja vaan. Kädet, kädet siitä. Yli, yli. Yli, yli. Yli, yli. Yli, yli. Yli, yli. Oikein! Oikein!
Vastaan Masse! Tarttuu. Peli päättyy Pepolle 0-2. Mitä miettii pelin jälkeen? Pues gracias a Dios se nos dio el resultado. Fue un partido muy difícil porque el equipo contrario estaba muy bien ubicado en la cancha, pero tuvimos las opciones y las concretamos. Tämä oli hankala peli, koska Vajakoski piti hyvin linjat tiiviinä, mutta tehtiin mitä treenattiin, niin tuli tätä hyvä tulos. Kuinka tarkkaan tiesitti FCV:stä ennen peliä? Oliko vastustajan pelityylissä mitään yllätyksiä? Pues en la semana se trabajó con base este partido. Sabíamos que era un equipo que se posicionaba muy bien en la cancha, pero que podía dejar algunos espacios y eso hicimos. Aprovechamos esos espacios y pudimos hacer los goles. Me oltiin nähty videolta, että Vajakoski puolustaa tosi syvältä, mutta että siinä kymppialueella on paljon tilaa, niin pystytään pelaamaan. Niin sitä oltiin katsottu viime viikolla, niin tämä eka puoli aika ainakin toimi siinä mielessä hyvin, että tiettiin tosi tarkkaan, mitä he tekee. Toka puoli oli vähän hankalampaa, kun he sitten lähti prässäämään, mutta että hyvä matsi näytti kumminkin. Pepo majailee 9 kierroksen jälkeen sarjan kärkisijoilla. Miten arvioisit kauden alkua tähän mennessä? Pues han sido 9 partidos muy difíciles. Nos hemos enfrentado a rivales muy complicados, pero gracias a Dios se nos han dado los resultados. No hemos perdido ningún partido de local y de visita tampoco. Ahora sumamos 3 puntos de visita y eso nos posiciona, pero no hay que relajarnos. Hay que trabajar con más ganas y lograremos cosas mejores. Että mentaalisesti hyvä, että meillä on tätä, että ei ole tullut yhtään tappioita vielä. Että tätä joukkue on pelannut tosi hyvin, ollut hankalia pelejä, mutta tätä ollaan saatu hyviä tuloksia. Että hyvin sujun. Miten kuvailisit päivän ottelua? No eka puoli aika oltiin jäljessä kaikessa, ettei oikein tiedetty, kuka menee palloon ja kuka vaan peittää aluetta. Että oltiin koko ajan niinku epäselvyyttä siinä, että kuka antaa painetta. Se sitten kostautui, ne sai tilaa vaarallisen alueelle ja toisaalta välillä ylipelattiin, että mentiin kahdella vähällä samaan palloon ja missään vaiheessa oltu niinku pelin päällä. Toinen puoleka sitten ihan eri tavalla päästiin kumminkin ykköspalloihin ja kakkospalloihin. Sitä kautta päästiin peliin mukaan, mutta ei se nyt ihan mitään selkeitä maalipaikkoja, mutta painetta saatiin ihan eri tavalla. Toinen puoleka huomattavasti parempi.
FCV on nyt kaikissa kolmessa Vaajakoskella pelatussa ottelussa ensimmäisellä puoliajalla ollut jokseenkin helisemässä, tai ainakin kaikki maalit on silloin päästetty. Niin miten sitä ekaa puoliaikaa saataisiin jatkossa paremmaksi? No mun mielestä meidän pitää vaan niinku, ehkä niinku rohkeammin lähteä silleen, että semmoisella terveellä itseluottamuksella, että ei lähdetä liikaa kattele sitä, ketä siellä on vastassa. Et meillä on kumminkin niin hyvä kuntoinen porukka ja taitava porukka, ettei meidän niinku tarvi liikaa kumara, ettei me fysiikassa hävitä kuitenkaan muille. Et vähän niinku semmoista rohkeammin ja päättäväisemmin, niin kyllä mä uskon, että se voitto tulee sieltä. Seuraava peli meillä on sitten niin ikään lohkoon kärkijoukkueeseen kuuluvaa Knistania vastaan Helsingin Ogelissa. Minkälaisen pohjan tän iltainen ottelu antaa siihen ottelun valmistautumiselle? No toinen puoliaika ehkä nyt paremman pohjan kuitenkin, että nyt sitten päästiin peliin mukaan, mutta eihän tämä missään nimessä sitä, mitä me halutaan, että ei me oltu tiiviitä eikä me myöskään oltu sitten niin teräviä meidän omissa hyökkäyksissä. Kyllä paljon pitää petrata, jos Knistanilta halutaan pisteitä saada.